ollaan taas kaikki TCP täällä ja tämä on House Flippers-peli, jossa ostetaan taloja, kunnostetaan ne ja myydään voitolla eteenpäin. Ja viime jaksossa me ostettiin meille se uusi talo, käydään katsoa se täältä. Ostettiin tää Home Admin Legend-talo, mitä oli tarkoitus lähteä sitten korjaamaan ja yrittää saada voitto siitä. Mutta sitten mä mietin tossa, että mä voisin oikeastaan siirtää meidän officen tänne Campin bungalowhun ja myydä tää meidän first officen nytten tässä ja sitten lähtee vasta rakentamaan. Eli tehdään näin, mennään tänne camping bungalowhun. Me voidaan sitten lähteä tätä korjaamaan. Miten me saadaanko me täältä? Ei, cancel. Ei me haluta vielä. Tehdään näin. Move office here. Joo. Meillä ei ole täällä mitään muuta kuin toi meidän läppäri. Ja nythän me voidaan tehdä se, että itse asiassa continue game. Me jätetään toi tonne ja me lähdetään myymään se go to first office. Mennään sinne ja myydään nyt tää meidän first office pois. Ensimmäinen office pois ja joo. Kuten huomaatte, me saatiin meidän logoa tonne seinälle. Viimeinen silmäily tähän näin. Tää on tämmönen pieni, söpö, sievä. Kaikki tehty valmiiksi. Joten tästä on helppo lähteä. Mehän ostettiin tämä niin sanotusti 22 500. Käytännössähän me ei tästä ole maksettu yhtään mitään. Yhtään mitään, joten aloitetaan huutokauppa. 22 tonnia sieltä tarjous, 23 tonnia, 24 tonnia. Eipä hirveetä voittoa saada ilmeisesti. Onko toisen? Ei. Veronica Lipson, ei. Truski ostaa tän vai? Ei, Erkko. Erkolle menee exactly. Joo, 28 tonnia, eli eipä juurikaan voittoa saatu, mutta katsopa meikäläisen ukkon ton näköinen. Pyydetäänpä siltä, mitä siellä tulisi nytten. Jos me 2300. Okei, okay, cool, I take it. Eli vähän sen enemmän saatiin 6 tonnia voittoa. Nyt se on myyty meidän first office ja nytten sinne seuraavaan officeen. Lähdetään tätä tästä rakentamaan. Ja se mitä mä halusin tälle tehdä ennen kuin me lähdetään sinne meidän seuraavan projektin kimppuun. Ehkä me tänne tarvitaan joku pöytä. Se voisi olla. En tiedä. Mutta se mitä mä ajattelin, niin mä voisin siirtää tosta. Pystynkö mä itse siirtää? Mä pystyn siirtää yhden pykälän Ei itse asiassa pystytä, kun siinä on toi pistorasi. Mä en voi siirtää tosta tätä seinää. Mä oon niin mielellään siirtänyt. Okei, ehkäpä se ei haittaa. Annetaan pistää ovi kiinni. Ja lähdetään tätä tosiaan sitten tästä uusi office ja sitä rakentelee. Mutta mennään nytten, onko meillä browsessa? Ei mun tän tänne mennä. Mailissa. Meillä on vaan yksi tehtävä, mikä me voidaan tehdä. Mä oon tehnyt niitä niin paljon. Mennään browsella tonne Home Admin Legendiin. Ja lähdetään tätä nyt rakentaa tässä jaksossa. Ei varmaan saada valmiiksi. Mutta tämähän on niinku ulkopuolisesti. Tää on aika hyvässä kunnossa. Täällä ei mun mielestä ollut. Ei ollut mitään. Ikkunat kaipaa pesua, mutta muuten mun mielestä tää oli aika lailla puhas. Ei oo tää ulkopuolella mitään. Ei näy ainakaan joo. Lähdetään sisälle katsomaan, mitä me siellä voitais nyt, mistä voidaan aloittaa.
Okei, eli tässä on tämä meidän aula. Aula on aika ok. Mun siellä jotain kirkkaampaa väriä. Voisiko tuo aula olla tyyliin valkoinen? Ostetaanpas tuota valkoinen maali. Mä luulen, että se voisi olla tohon ihan hyvä. Lähetään sillä liikenteeseen. Että maalataan tää. No niin, nyt on meidän aula on valkoinen. Loistavaa. Ja mä luulen, että täällä oli ennen keittiö tällä puolella, niin me tehdään niin, että me tehdään tästä puolesta olohuone. Itse asiassa tuo voidaan myydä tuolta. Eikä mä pysty, ei pysty. Aika jännät noin. Jännässä paikkaa ikkunat pistoreihin. Joo. Mä luulen, että me tehdään niin, että tälle puolelle tulee olohuone. Ja tälle puolelle tulee keittiö. Eli me voidaankin tehdä näin. Me... Miten me saadaan tota... Olisiko tolla puolella televisio? Mä luulen, että... Sohva on tossa hyvä. Televisio menee... Ei. Tota... No. Olisiko... Mikä on hyvä? Tossa. Yes. Ei. Pitää olla... Tossa. Onko vieläkin vähän liian reunassa? On paljon parempi. Oliko täällä joku TV-standi? Semmonen, missähän se voisi olla? Olisikohan se tuolla kuvuartseissa? Modern TV Cabinet. Mikälainen toi, jos sen ottais valkoisena ja... Mikä olisi? Gray. Tää on niin jumalattoman kokoon. Harmi, se ei mahu tohon. Okei, tohon joku pienempi tohon alle. Alle joku TV-pöytä tohon. Toi läppäri menee sinne officeen, sinne tulee sit pöytä. Saatisko me tähän oikeesti joku nyt? Katsotaan, löytyykö täältä semmonen joku... Bookcase. Mikähän näköinen tää on, jos tämmösen... Tää on vähän liian pieni. Toki jos näitä kaksi olisi vierekkäin, mahtuisiko tohon? Loistava. Mä laittaa. Noin. Se tulee pikkasen tosta reunasta yli, mutta ei liikaa. Tää on just täydellinen tohon. Hyvä. Sitten noihin pitää saada kirjoja jossain vaiheessa laitettu jotain muuta. Mut mikä olisi tän puolen toi värimaailma? No punainen toi sohva. Voisiko toi olla punainen tehosteseinä tossa ja muuten olisi jotain muuta. Muuta toi. Kokeillaan, minkälainen olisi, jos mä ottaisin punaisen värin. Punainen tuolta. Toki mähän voisin tehdä tyyliin näin. Mä en tiedä... Mä maalaan valkoiseksi tän seinän. Tuo telkkari pitää nostaa pikkasen ylöspäin, mä luulen. Olisiko toi paha, jos toi olisikin valkoinen toi? Katsotaan, me maalataankin valkoiseksi nää seinät. Mä en kyllä jotenkin... Ei aina kaikkein valkoiseksi. Mut maalataan nyt valkealle ja katsotaan sitten, mitä me keksitään.
Niin, en mä tiedä mitä tuolle tekis vielä, mutta nostetaan tätä. Se pitää samassa kohtaa, mutta pikkasen ylempänä. Noin. Tää on taas sit liian vaalee ehkä. Liian vaalee ehkä. No, en mä tiedä, katsotaan. Sitten tää toinen puoli. Toinen puoli, tänne tulee se iso keittiö, mä luulen. Olisiko tälle puolelle? Vai tälle puolelle? Katsotaan, mitä täällä oli niitä keittiöitä. Mitä mä haluisin? Steel, FA. Red, mikä täällä on? Mikä tää oli se? Wood cherry, ei. Yellow marble, oh. Tuuna. Peach on vähän liian vaalea ehkä. Light cherry. Tää on niinku oikeesti iso keittiö. Tää olisi niinku täällä. Ei, en mä. Ei ehkä tommosta. Tämmönen voisi olla, jos näitä niinku yhdistäis. Kitchen set with oven ja sitten tyyliin vaikka joku tämmönen. Katsotaan, saako täältä. Se voisi olla valkoinen vai harmaa. Details black. Tää olisi täällä. Tää onkin hankala. Tämmönen. Steel. White. Ah. Gray ja toi vois olla. White. Toi olisi parempi. Tää olisi täällä. No niin, älkää tyrmätkö ihan täysin, mutta tämmönen tästä nyt tuli. Eihän tää nyt mikään paras mahdollinen ratkaisu oo, mutta mä luulen, että tää toimii. Tälle puolelle saadaan sitten tuota pöytä ja tuolit. Mä luulen, että se voisi toimiakin ihan hyvin. Tuohon joku pari baarin jakkaraa ehkä voisi hommaa. Katsotaan tuota. Tables, tables, oliko täällä, on, pöytiä. Classic dining table, tämmönen. Toisaalta yksi vaihtoehtohan sille pöydälle on laittaa se tähän näin. No, toimisiko se tässä? Toki jos sen laittaisi tänne. Onko tästä liian ahaa seinää kiinni tyliin. Siihen tuolit sitten. Ja mä teen tosta aika kirkkaan värisen tosta keittiöstä. Mä luulen, että tää puoli. No ehkä ton seinän voisi maalaa. Kokonaan. Jos noin ikkunajutut, niin mä alan varmaan valkoiseksi. Ei tota enää mitään. Otan sitä valkoista täältä.
on joku hyvä tota sävi. Mä voisin maalaa tän seinän kanssa valmiiksi nyt aluksi. Katsotaan sitten mitä me sille keksitään. Siellä joku oli kysellyt tota, että koska Football Manageria seuraavan kerran muuten, niin mulla on suunnitella, mä yhden saven voisin tehdä jahka sinne tulee noin päivitykset noista Euroopan liigoista, niin tehdä jonkun saven sieltä. Mutta tarkoitus olisi myös totta kai jatkaa sitä meidän. Sitä ottaa yhden tonne päin. No en tiedä. Myydäänpä nuo ylimääräiset maalipörtöt nyt. No. Joo. Pistetään tohon tuolit vielä. Missä täällä on? Chairs tuolla. Tuosta onkin aika hyvät noi tuolit meinaa. Näissä on ihan samaa. Vähän samaan sävyyn kuin mitä tota toi seinä on vihreä. Noin. Mä luulen, että tää toimii. Toi on vähän tyhjä seinä toi yksi, mutta ehkä tohon voisi jonkun kirjahyllyn. Oliko täällä? Mennään tuonne all. Book. All. Book. Book. Office bookshelf. Tuo menee officeen. Tuo olisi tietysti glossy gray. Ehkä keltainen vähän turhan. Me otetaan. Ehkä toi tää sopii mun mielestä varmaan paremmin. Details, steel. Tää on niitä pari tohon vierekkäin. Aiku täydellisesti istuu tohon. Siinä voisi laittaa seinään kiinni. Onko se, että niitä ei saa tyyliin tohon? Saan. No. Siinä hyvä. Niihin sitten kirjoja. Totta kai lamput tänne, että valot tänne kaivataan. Tulee spotteja sitten kattoon. Mutta mä luulen, että tää jakso alkaa olla jo kohtapuoliin sen verran pitkä pöytä. Table. Otetaan tähän tota otetaan tommonen. Peachinä. Saadaanko me tässä pinkkinä? Pine. Saadaanko me valkoisena? Me ei saada sitä valkoisena. Otetaan tommonen. Ja se tulee tohon noin. Joo, aika hyvä. Hyvä siinä. Ehkä tonne joku län. Ei. Mikä on tota Plants. Pistän tommonen tonne. No, voisiko se nyt saada siihen vaikka hyllyn päälle? No. Siinä hyvä. Mutta joo. Spotteja kattoon. Ja ehkä muutama matto lattialle voisi olla ihan hyvä. Ja sit meillä onkin tässä keittiö ja olohuone niinku valmiita.
ehkä tonne tuota installationista, niin pistetään tommonen tohon. Ja mikä muualle? Se joka keittiössä se semmoista seinää. Tännehän me saadaan, me voidaan myydä tosta toi vanha valokatkaisija pois ja laittaa uusi tilalle. Noin. Siinä on valokatkaisija. Sitten kun mennään tänne olohuoneeseen, niin siinä on valokatkaisija. Ehkä tonne voisi yhden laittaa. Noin. Joo. Mä luulen, että tästä alkaa tulla ihan hyvä. Tehdään seuraavassa jaksossa sitten tuota meidän... No kylpyhuoneelle ei hirveästi tarvitse tehdä. Ehkä vähän sen jotain muokata. Voidaan muokata täällä. Ja sitten tota... Itse asiassa siellä on oma. Onko tähän järkeä laittaa? Ei. Tänne kahta tarvitse. Laittaa yksikin riittää. Niin... Joo. Ei tällä ei hirveästi tähän. Tietysti vähän se ehkä seiniä päivitetään. Lattia voi olla ton näköinen. Ikkunaan noin jutut ja eikö tänne saanut jo washerin, pesukoneen tänne ja niin poispäin. Mutta paina Pekka tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, niin me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!